pakkanen kiristyy, niin järvien jäällä voi havaita kovaa pauketta ja railojen syntymisen. Tämä johtuu siitä, että jään pinnan ominaisuudet muuttuvat nopeammin kuin sen sisällä, ja tämä aiheuttaa jään rikkoontumisen. Kun jääpaloja lisätään juomaan, niin lämpötilaerosta johtuva tiheyden ja paineen muutos jääpalan pinnalla ja jääpalan sisällä aiheuttaa jääpalan rikkoontumisen, ja tämän voi myös kuulla. Pakkasjäristyksiä on mahdollista havaita, jos käytetään seismisiä signaaleja, myöskin kutsutaan kimmoaalloksi tai maanliikeksi, ja niitä on mahdollista havaita erikoismittauslaitteilla, jotka kutsutaan geofoniksi tai seismometriksi. Oulun yliopistossa on kehitetty ensimmäinen menetelmä, jolla näitä pakkasjäristyksiä voidaan ennakoida. Menetelmässä lasketaan ilman lämpötilasta aiheutuva paine jäätyneeseen maaperään, ja tätä painetta verrataan maaperän sietokykyyn kestää tätä painetta. Tämä menetelmä oli käytetty silloin, kun meille piti selittää, minkä takia talvikangalla Oulussa on tapahtunut pakkasjäristyksiä. Jos tulevaisuudessa tällaiset olosuhteet, kuten Suomessa on, ja ne on lisääntynyt, meillä on vähälumisia talvia ja kovia pakkasia, niin voiko näiden pakkasjäristysten määräkin sitten lisääntyä muualla päin kuin Oulun seudulla?